ennakoi. On se täällä. Hyvänä aika. Siellä mä lasin sen, mitä mä kattin. Kun Nurmi menee ykköseksi ja Männistä näyttää kyllä ihan ajosuorituksella, että täällä poika ollaan, mitä siellä turhia höpöttele. Nurmi ykköspaikalla. Onko Kopalainen kakkosena? Kolmantena on Nurmi. Ensimmäistä kisaa ja nyt ollaan jo mattaamassa semifinaaleiden puolelle. Toki vielä ei nuolasta ennen kuin kipastaa. Puolitoista kierrosta lähes on matkaa. Ruutulipulle Vainio. Vainio nelospaikalla, vitospaikalla Tikka ja yhdellä on Onkelmia tuolla. Kakkos-kolmospisteen väli maastossa. Männistö edelleen siis kärkipaikalla, Kopalainen kakkosena. Ja nyt on nelosia. Nelosia linjaa Männistö. Hakusesta Tikka tässä vaiheessa nelosena. Ja kyllä merkit näyttävät pahasti, että Nurmi olisi tästä lähdöstä menossa semifinaaleiden puolelle. Vainio, kyllä se tulisi kuljettaja. Tutustuu lähemmin penkan kestävyyksiin. Ajot on tänä päivänä ajettu kaksi. Kaksi on keskeyttänyt ja tämä tarkoittaa sitä, että jäljellä olevat kuljettajat ovat vuoren varmasti semifinaaleissa. Eli Männistö, Kopalainen, Nurmi ja